Purabasket aloittaa 5 tuolla Latvalla. Hän on yhdessään Otko 2 tonnia kaudessa, niin CPT Kuija, Sisai, Tuuts, Kaakani ja Jantonen. Ja tällä saa
saada suurta. Ei saa. Ja kura päästään tunnusta taulelle rajoille ja kura päästään vaihtaa kentälle Karri Sällölle. Kuinka hän meni? 2-6. Tää kutona noita vittu Steph Curryä.
Μόνο μόνος του.
neljäs jakso aloitetaan viisikoilla Laura Pasket, Hänninen, Rita Notko, Kukkonen, Forström ja Latvala ja ETT, Oman, Parhaan, Järvinen, Kurts ja Veijan ja ETT, Kauvala aloitetaan. Mannerin päivä! Jää!
Sen kanssa mitään.
Спасибо. Go play, boy.
Oikeesti tällä äijällä varmaan oikeesti 65. Siinä on yksi syy, miksi on tosiaan. Thank you.
Tässä mä asiakkaan neljä. Meillä on tuossa, että niistä on vastattu nyt voittoon 8.35.